kovaa karsintaa kyllä käydään, ja se on osittain myös näiden hienojen olosuhteiden ansiosta tässä, kun päästään ihailemaan Moonin ylivertaisen hienoa suorittamista. Vilma Murto, 4.65, karsintarajaa yritys suomalaiselle. Toistaiseksi mennyt hienosti, ja menee vieläkin. Murto ylittää tämän, on finaalissa. Olipa hieno karsinta Vilma Murrolle. Kaikki ylityksiä kelpaa näyttää peukkua. Hän on valmis loppukilpailuun. Se hypätään keskiviikkoiltana. Nyt kun McCartney jäi sinne loukkautumisen vuoksi pois, niin kyllä tässä äsken kaksi nähtyä hyppyä. Katie Moon, Yhdysvallat, Vilma Murto, Suomi ja Kuusjoki. Siinä ne kaksi kovinta ennakkosuosikkia keskiviikon loppukilpailussa tulevat olemaan. 20.30 keskiviikkoilta naisten seiväs finaali. Sandy Morrisilta vaaditaan tämän korkeuden ylittämistä. Pudotuksia on 2 kappaletta yhteensä ja meni siis toisella tuon 4.60 yli. 4.65. Morrisin taistelukarsinta. On mahtava kropanhallinta kyllä nähdä kilpailuilla noissa.